Tervetuloa seuraamaan NHL 26 Guanaan toista jaksoa. Ennen kuin mä rupean vastailemaan teidän kysymyksiin, niin mä haluan jutella teille tästä uudesta Superliigasta nyt, mikä viime viikolla julkistettiin liigaa. Mä pelaan tässä alkuun pari rankkarikisaa onlineissa, ja sitten mä pelaan normi online versuksia. Ja tulevaisuudessa artisti. Iso seteli saman tien. Kiitos 12 eurosta. Isoa seteliä pöytään. No isoa seteliä pöytään, juuri näin. Mutta mennään hifkellä pelaa rankkarikisaa ja mä haluan kuulla chatin mielipiteen. Mitä mieltä te ootte tosta uudesta Superliigasta? Mä laitan ton chatinkin ruutuun, se ei nyt näy siinä. Noin, sinne niin. Niin, liiga päätti viime viikolla, että ensi kaudella pelataan 18 joukkueen Superliiga ja sitten sen kauden jälkeen niin siirrytään 14+10 systeemiin. Mä oon mun mielipide tästä kertonut, niin mä kerron sen nyt. Mä olisin itse toivonut 10+10 liigaa. Se ei ollut edes ikinä pöydällä, mutta mä kerron miksi. Mä haluan vaan mahdollisimman kilpailukykyisen kakkosliigan Suomeen. Mä haluan niin, että Suomessa voisi pyöriä 2 ammattitason jääkiekkosarjaa ja ne nousut ja putoamiset pysyy oikeasti tosi kiinnostavina ja molemmat sarjat mahdollisimman kovina. Mä olisin ollut todella tyytyväinen siihen 12+10 ja mä toivoin sitä. Ja mä oon ymmärtänyt, että puolet jengistä haluskin sitä. Mutta se nyt ei tapahtunut. Mä vihaan tätä Superliigaa 18 jengiä. Se tulee ensi kaudesta olemaan mielenkiintoinen, että siellä oikeasti 4 jengiä on aika veitsikurkulla sitten. Tulee putoamaan kauden jälkeen. Et siitä tulee tosi jännä kausi. Mutta siitäkin kun mennään 14-10, niin mun mielestä se on liikaa joukkueita Suomeen kokoiseen maahan. Pyörittää 24 ammattitason jääkiekkojoukkuetta sillä, että se taso liigoissa pysyy hyvänä. Mä en Henkkot pidä sitä hyvänä ideana. Mutta kertokaa mitä te olette mieltä. On se 14-10 parempi kuin nykysysteemi, mutta mä en usko, että 14+10 se kakkossarja olisi yhtään parempi ja kilpailukykyisempi kuin nykypäivänä. Ehkä ihan vähän, mutta en usko, että tarpeeksi hyvä. Mutta saa nähdä, ehkä mä oon väärässä. Mä toivon, että on väärässä. Tuntuu, että niinku pienemmän liigasysteemillä, jos oltaisiin oikeasti uskallettu lähteä 12-10, niin sitten olisi oikeasti ollut niinku tosi mielenkiintoista katsoa, että mitä käy eri liigaseuroille. Mutta niin. Kertokaa mitä olette mieltä. Mä dominoin täällä Hifkillä Torontoa vastaan online rankkarikissä. Mutta siinä on mun mielipide. Ei mulla oikein muuta mielipidettä ole tästä liigasta, mutta rupean nyt vastailemaan teidän kysymyksiin. Niin kertokaa mitä olette mieltä aiheesta. Itse on sitä mieltä, että 14 joukkuetta on edelleen liigaa. Niin, samaa mieltä just nyt. Ihan ok toi nykyinen, mutta parannettavaa on vielä. Jep. Se 18 jengiä tulee olemaan jännä, ja se, että Jokereiden lisäksi, niin tuleeko sieltä Mestiksestä nousee kukaan? Eli Mestiksen voittajilla tänä vuonna, tai silloin kukaan Jokereiden jälkeen seuraavalla, niin on se oikeus ottaa se liigapaikka ensi vuodeksi vastaan. Onko kukaan semmonen joukkue? Ketkä Mestiksessä niinku pystyisi ottaa sen vastaan? Tähänhän se kysymys niinku tulee. Ei varmaan kauhean moni. Tuto ehkä, Jokipojat, mutta en usko, että joku IPK tai Ketterä TMS on niinku kapasiteettia siihen. Mutta mennään pelaa online-pelejä. Mulla on 6-0 rekordi, niin yritetään pysyä sielläkin voittamattomana. Rimpisellä vähän keitti Saipaa vastaan. Rimpisellä aina vähän keittä. Mutta mä tykkään siitä. Se on hyvä, että on tunnetta kehissä. Jääkiekko, pelaajilla pitää olla tunne. Tunne laittaa sutkin fanina niinku välittää. Mennään pelaa vaikka Tampalla. Tampa on ollut vireessä IRL jääkiekkokentillä. Itse halusin Rokin liigaa. Roki. Mutta täytyy sanoa, että ihan sama kuka sieltä nousee Jokereiden lisäksi Mestiksi tai liigaa. Jos joku ottaa sen paikan vastaan, mä luulen, että tulee suora putoaminen. Mutta joo, ensi kaudessa tulee kyllä, täytyy sanoa, että vaikka mä en tykkää tuosta 18 jengin liigasta, se on ihan liikaa, niin kuin jos puhutaan jengien kilpailukykyisestä kyvystä, se on ihan liikaa jengien mun mielestä liigaa, taitoerot, joukkueiden tasoerot tulee olla isoja kärjeltä häntää, mutta samaan aikaan se, että 4 jengiä putoo, niin kaikki laittaa aika all in varmasti ensi kaudelle. Et se on hyvä. Olisi hienoa nähdä Tuto liigas MTVllä. Tuton selostukset ainoastaan säterille. Just näin, kyllä mäkin sytyn säterille. Aika kovia otteita mieheltä, joka on tunnettu erittäin suurena kitisijänä. Ilmeisesti 12+10 ei ollut mahdollinen, koska liigalla ei olisi ollut varaa ostaa tippuvien joukkueiden liigaosaketta takaisin. Ehkä 2-3 vuoden päästä tiputetaan pari joukkuetta lisää.
Mutta mitä jos liigajoukkueet olisi äänestänyt sen 12-10 läpi? Rahantuloa ei voi Niin mitäs sitten? Seppo. Pidätkö kisakatsomoa U20 mm peleistä? Plus 20 millimetriä. Pidän. Kyllä Suomen U20-kisoissa pudotuspeleistä eteenpäin kisakatsomot. Kyllä. Kyllä mä tällä kanavalla jatkossa niin Suomen peleistä kisakatsomot niin kaikista myös tärkeistä matseista. Eli käytännössä pudotuspeleistä. Turnaus kuin turnaus. Olympialaisissa katsotaan kyllä varmaan joka matsi. Hyvä pointti ja sit mennään. Pointti tosta noin pikkusuojaus ja vastustaja joutuu rikkomaan. Niko, iso kiitos 2 eurosta. Voitko edes lauantaina pelissä Salamoilla? Ei oo varmaan vielä. Nyt tulevana lauantaina en oo. Mut joo, ei nyt tähän kohtaan muuta liigasta, mutta semmoista yleistä liigakiinnostusta niin tarvii mun mielestä väkisin vaan niinku. Se voisi olla niin paljon korkeampi, mitä se on nykyään. Ja mä todella toivon, että tää uusi järjestelmä nyt tietyllä tapaa toimii. Ja mä toivon, että mä oon väärässä siitä kakkosliigasta. Ja että se 24 joukkueen AB-sarjasysteemi niinku toimisi silleen fiksusti. Aika nätti maali Braden Pointilta. Sieltä löytyi Juhani Tammisen kenkälaatikko. Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sebokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. NRS kanssa on ollut hyvä meininki. Siis niin kuin viime liivessä on vähän jauhoin, noin nuoret jengit on kyllä dominoinut ja luistelevat jengit. Siis mä katsoin sivusilmällä ton Anaheim Chicago-pelin kokonaan tossa sunnuntaina. Samalla kun oli jäsenlive päällä, niin oli kyllä niinku ihan sairas tempo. Mä tuun tässäkin livessä pelaa tuolla Anaheimilla. Siellä on niin hyviä nuoria pelaajia, hyvää kokemusta siihen päällä. Mä luulen, että Anaheimi, niin siis saattaa olla suht dark horse tälle kaudelle. Mä oletan, että ne pääsee pudotuspeleihin jopa. Siinä tulee olemaan kova jengi monta vuotta. Holmberg, hienoa. Ja 2-0. On tikissä. Semi ja Valerialle lätkämatsi. Mitä mieltä oot Jokereiden nostamisesta liigaan? No niin, no tää on nyt, tää on se kysymys, mistä mä en vielä puhunut. Siis Jokerit kuuluu liigaan. Joo, tapahtunut kabinetilla, mutta. Kaikki nyt tietää, että Jokerit kuuluu sinne. Ne voitti viime vuonna sen mestikseen. En mä nyt niinku. Mun mielestä se on hyvä, että Jokerit on liigassa. Jokerit piti saada liigaa. Oli se sitten kabinetilla vai ei. Siis oikeastaan tätä mieltä mä oon. Eikä se mikä tässä nyt oli, mikä tossa päätöksessä nyt eniten mietitytti tossa 18 jengin Superliigassa on, että tällä kaudella piti olla karsinnat, mutta nyt yhtäkkiä ei olekaan karsintoja. Eli kaikki hifkit ja pelsut ja sportit, ketä siellä on sarjataulukko hännillä tällä hetkellä, niin eihän niillä ole enää mitään pelattavaa. No tietenkin sä taistelet sitä 12 joukkojen pudotuspelipaikkaa, mutta silleen niinku ei oo huolta siitä putoamisesta. Et siitä. Se oli ehkä tossa päätöksessä kans huono juttu, mistä mä en ite tykännyt. MP Sanjo se alkukaus omasta mielestä yllättänyt isosti. On yllättänyt, mutta se kertoo jääkiekon suunnasta. Koko ajan tulee nuorempia taitavempia äijiä NHL ja tuntuu, että ne nuoremmat pelaajat on koko ajan valmiimpia koviin peleihin. Ja nuoremmilla pelaajilla on semmosia skillsettejä, mitä vanhemmilla pelaajilla ei oo. Just luistelussa ja laukauksissa ja semmoisessa yleisessä pelin nopeudessa. Just tuntuu, että koko ajan tullaan näkemään nuorempaa ja nuorempaa pelaajaa pelaa kovalla tasolla. Kaikki nää, siis Chicago, San Jose, Anaheimit, näillä jengeillä on oikeasti todella kirkas tulevaisuus. Hyvän näköistä. Tampa tuntuu aika sairaalta täällä versuksessa. Kattokaa nyt. Pääseekö Kärpät enää playoffeihin? Kyllä mä luulen, että Oulun Kärpät on playoffeissa. Tällä hetkellä tietenkin ne ottaa vähän huonot, mutta kautta se vähän, puolet jäljellä, vähän yli. Kärpät ei kuitenkaan montaa pistettä sen 12 ulkopuolella, niin kyllä mä luulen, että ne nousee sinne. Mä tiedän, että Jukurit on siellä tällä hetkellä ihan hyvissä sijoissa, mutta mä oon silti sitä mieltä, että Jukurit kyllä putoaa sen 12 ulkopuolella.
Mitä Eke luulet, riittääkö tähän muutokseen tuomarit peleihin? Miksei riittäisi? Jos mä en tiedä mikä on tuomareiden tilanne, mutta en mä kuullut, että Mestiksessä olisi mitään tuomaripulaa esimerkiksi. Jos nykyään riittää, niin miksei riittäisi jatkossa? Siis mä mietin, kun viime striimissä just pelas Torontolla, pelas Floridalla, nyt pelaa Tampalla. Niin tää Tampa on tuntunut melkein parhaimmalta näistä jengeistä. Mulla on nyt kokeilu itse. Nostako Kespoo kannuu seuraavan 10 vuoteen? Nyt kaikessa rehellisyydessä mä sanon Espoo-fanina, että mä toivon, että Espoossa pyörii... Espoossa on liigan joukkue 10 vuoden päästä. Todella toivon. Kyllä kannuun on Espoolla pitkä matka. Mut ei oo mahdotonta. Mikä on sun top 4 ennustus liigaa? No, jos tällä hetkellä pitäisi sanoa, ketkä on välijärjessä, niin mä sanoisin Tappara, Jyppi, Ilves ja... Tietenkin riippuu taas kuka pelaa vastakkain. Ilvessä voi pelaa noita kärkiengejä vastaan aika aikaisinkin. Tällä hetkellä. Kenet mä heittäisin sen top 4 noitten lisäksi? En mä usko. Mä Kärppiä heitti kauden alussa, mutta en mä kyllä enää jotenkin... En näe sitä. Voiko se olla se ässät? Ei oo. Mä sanoin, että Kalpa on siellä taas. Siinä on mun top 4. Kalpa, Jyppi, Ilves ja Tappa. Heitetään vaikka noin. Naurakaa vaan Ilveksellä, naurakaa vaan. Runkosarja on niin asia erikseen oikeesti pudotuspeleihin. Mä oon edelleen sitä mieltä, että Ilveksellä on liigan top 3 joukkue paperilla. On pelannut paremmin ja paremmin. Ekin mielipide Draisaitl. Kyllä mä Draisaitlista sytyn. Noi Leftin isot pelaajat on aina ollut mun lempipelaajia. Niin kuin tiedätte, Matthews, mun lempipelaaja. Malkin, pitkään oli ihan mun lemppareita. Datsukki oli pitkään mun lemppareita. Ja kyllä Draisaitl sytyttää. Ei nyt ole mikään ihan mun top 5, top 10 pelaaja, mutta kyllä se olisi siellä mun NRin niin kuin top 15, top 20 pelaajissa, jos pitäisi ruveta ränkkää. Tykkään pelityylistä. Ehkä semmonen yleinen olemus ja asenne on Draisaitlille semmonen, että mä en oo niinku silleen ihan 100% syttynyt. En edes osaa sanoa miksi. Kyllä te tiedätte, kun te katsotte jonkun lätkäpelaajan haastattelua ja semmoista olemusta, niin jostain sä vaan tykkäät ja jostain ei. Näin se vaan menee, ei se. Enkä mä sano, että mä en tykkää Draisaitlista, on se silti mun top 15 about. Lempipelaaja NRissä, mutta ymmärrätte mitä meinaa, että se ei oo ihan top. Jos vertaa esimerkiksi johonkin Sebbe Ahoon tai Matthewsiin, mistä mä niinku... Jotenkin semmonen olemus, niin mä vaan niinku rakastan sen. Lätkäpelaajan haastatteluista nyt ei voi sanoa mitään, koska kukaan ei ikinä siellä oikeesti puhu mitään mistään. Kaikilla on ne samat kommentit. Mielipiteet tarvittaisiin lätkäpelaajilta enemmän. Kaikki on liian hyvin mediakoulutettu. Tämän takia esimerkiksi Rimpinä on mun mielestä ihan loistava. Siltä ei ikin tiedä, mitä tulee haastiksessa. Ja Gonsalves. Taitaa Ekin Toronto-sydän sykkii myös Ilvekselle. No kyllä mä symppään Ilvestä, sanotaan näin. MP Olympiakiekko. Mitäs siinä? Olympiapelit on pelejä, mitä mä otan aina eniten. Tulee olemaan huikea, että nähdä taas olympialaiset. Ei saakeli, toivottavasti Suomi vaan menestyy. Mä oon monesti puhunut, että mun lempi muista lätkän kattomisesta on 2004 Sotsista olympialaisia. Silloin oltiin niin ines joka peli, että ei olla kyllä ikinä ollut. Kuka voittaa F1-mestaruuden sunnuntaina? Kyllä mä luulen, että Lando voittaa, kun se top 3 riittää.
Voiko Eki sanoa top 10 parasta joukkuetta maailmassa? Nyt on tosi tosi laaja kysymys. En vastaa tohon, mä tarvitsen vähän. NHL-liiga, mistä me puhutaan? En mä osaa hatusta heittää. Espoo lempi liigajengi, Toronto lempi NHL-jengi. NHLs 2 ja 3 on mulla Seattle ja Kings ja liigas tällä hetkellä varmaan olisiko joku Pelsu ja kyllä mä siitä Ilveksestä on digannut jonkun verran. Et siinä varmaan ATM suosikkeja. Lukko vie mestaruuden. No Lukolkin on ihan hyvä jengi, ei oo mahdoton. Ei oo missään nimessä mahdoton. En mä saa... Omissa papereissa liigassa ei ole mitään selkeät suosikkia tällä hetkellä. Se Tappara näyttää ihan pirun kovalta nyt taas. Näyttänyt suht samalta mitä silloin kannuvuosina. Vaikka silloin en kauheasti seurannutkaan. Pennasen Antti oli kuulemma jyrähtänyt tänään. Pennasen jyrähdykset, sen mä haluaisin nähdä. Nallekarhu Pennanen. Mitäs takapati? 6-0. Huhhuh. Kuinka monta maata siellä olympialaisissa pelaa? Hyvä kysymys. Paljon siellä on jengejä. Mitäs mä nyt valehtelisin? Olisiko siellä 16? Joku varmaan tietää. MP Mäkkin on MP Natures. Mäkkin on NHL toiseksi paras pelaaja. Heikkouksia ei ole. Mitäs mä nyt Naturesissa sanoisin? Hyvä, nopea pelaaja. Semmonen... Mun mielestä Natures on aika Stanley Cup-joukkueessa aika täydellinen semmonen... Niin kun... Jengin 3., 4. paras hyökkäjä. MP McLarenin töhlöilyt Katarissa. McLaren lahjoittaa sitä mestaruutta tällä hetkellä, mutta... Kaikkihan ratkee vikaan kisa. Kukaan ei muista, mitä McLaren on sekoillut, jos... Norris tai Piastri hoitaa. Onko ikinä luottoa Pennaseen, kun lähdetään olympialaisiin? Aika vähän, mutta mä en ole niin kriittinen Pennasta kohtaa kuin muut on ollut. Se Four Nations kuitenkin, niin... Mun mielestä Pennaset puuttuu, varsinkin jos puhutaan niin kuin se, että sun pitäisi NHL-pelaajia johtaa, niin semmonen tietty aura niin sanotusti. Vaan semmonen, niin kuin, semmonen johtajuus niin kuin ulospäin. Mä en jotenkin sitä haastatteluista tai siellä penkin takaa olemukselta, niin sitä mä en näe Pennasessa. Mut niinku, mä mietin pelillisesti Four Nationsia, niin ehkä tietyllä tavalla puuttu pelitapaa, et ei siellä niinku hyvin coachattu, mut kuitenkin siellä oli positiivisiakin juttuja siellä Four Nationsissa, että nyt kun äijät menee suhtkot samalla rosterilla olympialaisissa uudestaan, että musta tuntuu, että se voisi olla, siellä on varmasti hiottu vähän enemmän kuviot kuntoon, mitä oli vaikka Four Nationsissa. Ja mä oletan kyllä, että Suomi on parempi Four Nationsissa, ei kun olympialaisissa, mitä oli Four Nationsissa, vaikka ei olekaan Barkkovi. Et mun luotto Pennaseen, niin varmaan joku 5/10, semmonen perus. Vähän semmosen hyvän alapuolella. Mitäs teillä? Se mikä Suomessa oli iso verrattu niihin muihin joukkueisiin, niin Four Nationsissa se ero, niin oli vaikka se, että Kanadahan muutti niinku tyyli eräs toiseen kenttiin koko aika, vaikka niillä meni vielä ihan hyvin. Niin se, että Suomi käytännössä ei muuttanut yhtään mitään. Sama Hintz-Aho-kaksikko siellä 3 peliä, jotka ei sanonut missään vaiheessa turnausta mitään aikaa. Barkov, Rantanen, ne nyt pelasi ihan ok mun kimpas, mutta sama juttu ei ne kyllä kauheasti tulosta tehnyt. Niin miksei niinku miksei kokeiltu mitään eri kenttiä? Mentiin samoilla vaan koko turnaus. Ja tulos oli sama. Sitä mä en ymmärtänyt, että miksei kokeiltu niinku mitään muuta. Muuta kuin niitä default-kenttiä, mitä päätettiin ennen alkuun. Vaikka Kanadalla varmaan joka pelaaja kerkesi pelaa vaikka jokaisen kanssa esimerkiksi. Mut kyllä mä oon sitä mieltä, että silloin kun parhaat on askissa, niin joo, valmentajalla totta kai on väliä, mutta kyllä mä luulen, että se on paljon vähemmän kuin noista normiseurajoukkuepeleissä. Mä sanon, että se on enemmän pelaajan vastuu se homma kyllä. Et sanoit maailman parhaat pelaajia, niin et sä niitä kauheasti kuitenkaan coachaa, että mitä siellä pelataan.
Mun mielestä se pitäisi, mä annan kanssa ison vastuun sit Suomen pelaajille olympialaisista, mitä siellä kentällä tapahtuu. Ei se ole pelkän coachin vastuulla, jos sieltä on puuttuu joku tietynlainen pelitapa TMS. Niin mä mietin sitä. Mut penkin taakse mun mielestä tarvitsisi semmoista tietynlaista johtajuutta, mitä mä en näe Pennasessa. Eikä se edes mitenkään liity siihen, miten niinku Suomi on menestynyt Pennasen alueen. Mitä mietteet U20-kisoista? Eikö Suomella ole niinku aika paljon samoja pelaajia kuin viime vuonna ja oltiin finaaliset? U20-kisoihin on ihan odotuksiakin. Kuitenkaan viime vuonna se kannu finaali jatkuu aika 3-1 johto oli vielä finaalista, niin se kauheasti lähempänä olisi voinut olla. Ja Suomi pelasi tosi freshisti vielä U20-kisoissa viime vuonna. Siis miettii oikeasti se finaalikin, mikä tempo siinä pelissä oli. Ei lähdetty niinku peruuttelemaan. Mä tykkäsin siitä. Ehkä se kostautui, kun jenkit nousi 2 maalin takaa vielä voittoon, mutta kuitenkin oli freshia peliä, tosi viihdyttävää. Niin kuin nuo U20-pelit on aina. Se on paljon vähemmän tarkempaa kuin nuo aikuisten pelit. Koko ajan tulee enemmän virheitä ja hanakampaa. Mun mielestä U20-pelit on ihan superviihtynyt. Veikkaus, mitkä on NRin top 3 jengit vuoden päästä. No eihän se tosta nyt muutu. Colorado, Dallas ja Toronto sen jälkeen, kun on voittanut Stanley Cupin. Ei kai. Florida siihen 3. Siinä on paperilla ne ja eihän ne nyt vuodessa muutu yhtään mihinkään. Katsotaan. Pennanen ei ole ikinä uskaltanut tehdä radikaaleja muutoksia. Joo, en oo Pennasen coachammin joukkueita yhtään seurannut, mutta en yllättyisi, jos edellisissäkin joukkueissa on noin ollut. Euroopan kentiltä ehkä Lehtonen ja Puljujärvi, jos tekee vaikutuksen Pennaseen. Niin, chatti. Suomen olympiajoukkue. Ketä pelaajia nousee sinne Euroopasta? Nouseeko ketään? Kyllä se kiekollinen pakki, me puhuttiin tästä viime Guana-livessäkin, Vatanen tai Lehtonen. Että oisko jompikumpi. Miettii Heiskasen lisäksi, että jotain mun mielestä semmoista kiekollista varmuutta sinne puolustukseen tarvii. Että riittääkö se pelkkä Heiskanen, Lindeli, ketä siellä on periaatteessa. Vastustaja nyt ei edes pelailee enää. Jättikö ohjaimen pöydällä? Roope on parempi laidalla kuin keskellä vai? No siitä... Kyllä mä sanoisin, että se olisi siis kyllähän se keskellä on parhaimmillaan, kyllähän se keskellä on pelannutkin enemmän. Pelaajia nyt kannattaa lähtökohtaisesti pelaa sillä, missä ne pelaa seurajoukkueessakin. Mut Suomessa on tosi hyviä senttereitä, mutta kyllä Hintsin pitää pelaa keskellä, kun Barkov on loukkaantunut. Sitten jos Barkov olisi back, niin sit pitäisi miettiä, kenet sentterit laittaa laidalle. Mun mielestä Suomen isoin ase olympialaisessa on sentterikasti. Vaikka ei ole Barkovia, niin Suomella on silti tosi hyvät sentterit. Lundell, Hintsi, Aho. Oikeasti Suomen keskusta on kyllä kunnossa. Mutta esimerkiksi Aholta ja Hintsiltä niin tarvitaan 4 kertaa enemmän mitä Four Nationsissa. Siinä oli tyyli Suomen kaksi niin kuin käytännössä melkein huonoita pelaajaa. Ei se ole mitään aikaan koko turnauksessa. Olisiko Olli Jokinen parempi valmentaja Leijonille? Ei Ollilla riitä ehkä valmennukseen niin valmennustaustalta, tai ei riitä meriitit vielä. Mutta mun mielestä Olli Jokinen olisi ihan täydellinen persoona johtaa Suomen maajoukkuetta. Henkkoht mielipide. Mitä mieltä sä oot sit Superliigasta? Sanoin tohon liven alkuun. Jengi ottais Vatasta, Lehtosta, ei ketään, Pulju. Lehtonen rosteri, Vatanen ei olympialaisia. Niin, se on vähän 50-50. Ketä laittaisit ykkösketjuun nyt, kun ei ole Barkovia? Mä laittaisin ykköseen Ahon, Rantasen ja... Ketä me työnnettäisiin siihen toiseen laitaan? Varmaan Lehkonen tyylisesti. Tää on semmonen kysymys, että mun pitäisi laittaa Suomen rosteri niinku... Pitäisi laittaa mun nenä eteen ja sit siitä niinku... Vähän niinku palikoit vetää paikalleen. Niin mä saan vastaa tohon. Nyt ei oo mielessä kyllä mitään semmoista fiksua. Se on Suomen olympiajoukkueessa sääli, että meillä ei ole raitin. Otetaan Dallas seuraavaksi. Meillä ei ole raitin hyökkääjiä. Onks Oliver Kapanen jengissä? Ehkä. Mut nyt kun Patekin on loukista, Pate ei
ei Pate kyllä pääse siihen olympiajengiin, niin meillä ei ole esim. Yhtään raitin pelaajaa YVlle. Se tulee vähän olemaan vaikeat. Niin. 5 lefti YV. Kun Rubi on alisuorittanut tällä kaudella. No eikö se tilastojen valossa silloin kun se on pelannut, niin ollut ihan ok, mutta ei kuitenkaan ihan samaa kuin viime kaudella. Katsotaan täältä Niklas Rubin tilastot. Niin, 10 peliä, 248 päästettyjä maaleen keskiarvo ja 90 tasan torjuntaprosentti, 90%. Niin ei toi nyt mikään niinku huono ole, mutta viime kaudella totta kai siitä pudotus. 1 Granlund, Hintz, Rantanen. Niin sä laittaisit Granlundin, niin sä laittaisit sen Dallas-ketju. No joo, itse asiassa toi on aika hyvä visio. Ei missään nimessä huono. Kyllä mä luulen, että Oliver Kapanen riittää olympialaisiin ihan senkin takia, että me tarvitaan jotain raitihyökkääjiä. Siis meillä ei oikeasti yhtään raitihyökkääjiä, vai onks pulju? Eki, miksi Suomesta ei tule kiekollisia pakkeja? Tää on loistava kysymys. Mutta hienosti laitatte kommentteja. Eihän mä kerkeäs lukea näitä kaikkia kysymyksiä, mutta hyvä setti. Niin, se on Suomen isoin. Mun isoin huoli tällä hetkellä suomalaisista jääkiekkopelaajista, niin oikeasti maalivahdit ja kiekolliset pakit. Musta tuntuu, että kumpiikaan ei ole oikein niinku tulossa tulevaisuudessa. Niinku ihan kauheasti. Varsinkaan kiekollisia pakkeja. En tiedä miksei oo. Johtuuko se siitä, että täällä opetetaan junnuiskin siihen omaan peliin, että heitetään vaan peruspassi ulos alueelta ja heitetään lasin kautta vekeen ja ei pakit silleen uskalla pelata. Pohjois-Amerikka tyyli, että Makari ja Queen Hughes, niin ne oikeasti tekee mitä vaan siellä hyökkäyksessä. Ja ne on varmaan junnusta pitäen saanut kans valtuuksia siihen. Tarvitaanko Suomessa vähän enemmän samaa semmoista, tiiäksä? Suomella on aina ollut se tietty pelitapa, jota opetetaan junnusta pitää, joka on tosi puolustava. Ja nykylätkä on menossa mun mielestä paljon enemmän pois siitä puolustavammasta lätkästä. Se on enemmän semmoista riskienottoa, hanaa, karvausta, vaikka mitä Florida on pelannut viime kaudet. Siis tosi freshia hockey. Paljon vetoi maalille ja tosi suoraviivasti. Se on tosi erilaista kiekkoa, mitä vaikka Suomessa on mun mielestä aina pelattu ja opetettu. Jos me pelattaisiin enemmän kiekollisesti, niin ehkä pakitkin osallistuisi kiekolliseen peliin enemmän ja meillä olisi enemmän hyviä junnuja pakkeja, jotka on parempia kiekollisessa pelissä. Siinä on mun näkemys asiasta. Heitetään Hintzillä ton. Hyvän näköinen. Dallas oli viime vuonna Coloradon lisäksi mun mielestä parhaat versusjoukkueet. Katsotaan miltä nyt tänä vuonna tuntuu. Eka peli kun pelaan Dallasilla versusta tänä vuonna. Mä yritän näissä Guanaa-liveissä niin aina vaihella jengejä. Eli pelataan vähän eri porukoilla. Hyvä saada vaihtelu. Rimpinen ja Tapparasta Piiparinen on lupaava pakki. No joo, mäkin uskon Henkka Rimpiseen, mutta ei Rimpinenkään mikään niin kuin, jos miettii maailman mittapuulla, niin mikään top-veskariprospekti. Kyllä Rimpiselläkin on iso steppejä otettavana. Sitten tulee NR 1-veskari esimerkiksi. Hyvä hakku, ei upea. Tiukka puolustus tähän. 4-0 ihan laukauksen peli on vielä 0-0. Suomi on jäljessä nykypuolustuspelissä. Niin, no kiekollisesti joo. En mä nyt sano, että puolustuspelissä. Backwell. Mutta se on ihan totta, se tyyli, millä niinku, vaikka Jalosen alaisuudessa voitettiin niitä maailmanmestaruuksia, niin ei se on niinku, se ei ole tyyli, millä jääkiekon huipputasolla pärjää. Varsinkaan nyt tänä päivänä. Et sä McDavidia ja Makareit vastaan voi laittaa viisäjää siihen, pelaa trappia, hidasta lähtöä. Tiedätkö laittaa viisäjää maalia, että ei se toimi. Ne äijät tulee läpi, jos niillä ei antaa tilaa, niin siellä tapahtuu ihan mitä vaan. Pitää olla aggressiivinen. Atro Leppänen villinä korttina olympialaisiin. Niin, ei kyllä riitä. Eikö se ole aika huonosti pelannut siellä AHL:ssäkin? Ei näytöt riitä. Miettii Four Nationsia, niin siellä oli pari yllätystä. Mun mielestä Matin palo oli yllättävä hyvä niin kuin odotusten nähdä. Esimerkiksi siinä meillä on raitin pakkia.
Mikkola, Lindell, Heiskanen, niin siinähän meillä on jo 4 ihan luotettavaa pakkia. Ehkä se jälkeen mä en sit tiedä, että otetaanko me Jokiharjuu vai Välimäkeä vai otetaanko me sit Euroopasta porukkaa vai mitä tulee tapahtuu. Miten se kun vetää ohi kiekasta tästä noin? Esa Lindell. Esa! Tästähän noin. Ottaisitko Mikko Lehtosen olympiajoukkueeseen? En mä Lehtosta ottais, Henkko. Mä ottaisin ehkä mieluummin sen Vatasen, ihan vaan kätisyyden takia. Me tarvitaan mun mielestä raitteja jengiin. Se on vähän kaksipiippunen juttu, kun jotkut on sitä mieltä oikeasti, että sun pitäisi valita vain pelaajan kykyjen mukaan, eikä kätisyyden mukaan. Mä pidän tällä hetkellä Lehtosta vähän paremman pelaajan kuin Vatasta, mutta kyllä sä tarvit mun mielestä erikoistilanteisiin varsinkin muutaman raitin äijän. Se, että meillä on raitteja tällä hetkellä käytännössä vaan niin kuin pakistossa Matin Palo ja Jokiharju, jos sen ottaa, ja hyökkäyksestä tyyli Oliver Kapanen. Ei oo muita. Tarvii lisää. Ehkä jos ei Jokiharju ottaa, niin sitä ei tarvitse Vatastakaan. Vatas mä tykkään myös siitä, että se tuo ehkä vähän... Sillä on kokemusta NHL:stä kuitenkin, vaikka siitä on nyt pitkä aika, kun se on siellä pelannut, ja sillä on semmoinen tietty... Pelannut olympialaisissa 2014 ja. Toiseksi vähän kiekkovarmuutta, mikä puuttuu esim. Four Nationsissa. Niin, Venäjä onko olympialaisissa? Sekin tulee olemaan jännä kysymys. Eihän ne taida nyt olla. Mikäs Aatos Koivun tilanne on NRin nähden? Eikö silloin ollut joku optio TMS? En näe, että Aatos Koivulla riittää kyllä vielä. Liian nuori. MP, mikä on liigan huonoin jengi? No jos puhutaan nyt pelkästään niin kuin... No kyllä tämän kauden perusteella Pelicans. Mä en sano IFK, koska siellä on yli puolet joukkoista ollut koko kauden loukissa, niin mä en niin kuin ota HIFKin tuota sarjatilannetta niin kuin millään tavalla tosissaan. Joka ikinen joukkue HIFKin tilanteessa, ne olla loukkeella, loukkimäärillä mitä siellä on, niin olisi sarjajummi. Liigan mestari. No siis, nyt alkukauden perusteella, niin jos sanoo jotain muuta kuin Tappara, niin en tiedä. Se olisi niinku semmonen, jos mun pitäisi yksi sanoa do or die, niin se olisi se. Mut en mä tiedä, se Ilves, siis joku siinä Ilveksessä on ollut. Ihan niinku siitä asti, kun mä nähnyt niitä rosteriakaan kertaa. Mä näen jotenkin, että se jengi tulee, vaikka nyt näyttää huonolta, niin että se tulee tulee ns yllättää porukkaa kyllä playoffeissa. Mä haluaisin sanoa jopa Ilves. Sanotaan Ilves. Vähän out of the box. Aika harva sanoo varmaan Ilvestä tällä hetkellä. MP Saipan Maxim Fortier. Liigan kuumin lapa tällä hetkellä. En oo seurannut Saipan pelejä ja itse asiassa tällä kaudella en oo nähnyt edes Saipa Espoo-peliä. Mä en tiedä, onko ne itse asiassa pelannut vastakkain. En ainakaan muistanut. Ei oo mitään dataa herrasta. Kysyppä sen jälkeen, kun Espoo pelaa, Saipa pelaa Espoossa, niin sen jälkeen. Mä en tiedä, onko ne pelannut tällä kaudella. Jos on pelannut, niin mä en ollut paikalla. Joo, Kärpilläkin on kova rosteri. Kyllä mä Kärppiä ja Ilvestä mä hypätin eniten ennen kauden alkuun. Molemmat nyt oli suorittanut, yllätys. Mä näen Kärpillä vähän isomman ongelman siinä jengissä kuin Ilveksellä. Kun Ilveksellä se parhaimmillaan se peli on tosi kaunista. Mun mielestä Kärpillä puuttuu ihan niinku selkeitä palasia joukkueesta. Mä en näe, että Ilveksellä oikeasti puuttuisi yhtään mitään, että se on vaan jostain ihan musta kiinni nyt kuin pelaajista. Tai niinku mä meinaan siitä rosterista. Ei kun niin, ne pelasi just viime pelissä hemmetti vastakkain. Jep, niin olikin. Mutta tää oli vieraspeli, eikö ollut? Joo, mä en kattonut sitä matsia. Niin oliko se 3-2 häviö? Oliko enemmän 4-2? Jotain semmoista. Joku kysyi Rimpesen Torinosta viime peliin. En oo tosiaan kattonut. En tiedä. Kuka voittaa Stanley Cupin?
Mulla oli viime vuonna se Colorado ennen playoffeja, ja ne petti ihan täysin. Kyllä mä tälläkin hetkellä siis Kyllä Colorado vaikuttaa vakuuttavimmalta. Se on vaan niin moderni, se on niin hyvin luisteleva jengi, joka tappaa nykypäivän NHL. Siellä on leveyttä, siellä on kokeneet pelaajia kaupan päällä. Ne saa tällä hetkellä veskapeliikin. Ihan liigan parasta, niin kyllä mä Colorado sanoisin, jos pitäisi yksi valita. Mutta kyllä mä siihen Torontoon oikeasti luotan. Jengi nauroi, mutta hyvä, että nauroi livestä pihalle viime viikolla, kun mä mainitsin tästä. Mutta Itä on aivan auki. Siis Tampa on tällä hetkellä paras idässä. Floridassa ei ole Barkovia. Mä en luota Carolinaan Devilsiin, nää on nähty. Ei niin kuin... Ottava on mun mielestä Hidden idässä, mutta jos Toronto saa tohon paketin nyt kuntoon, niin mä sanoin, että Colorado Torontoon finaaliin. Toronto nostaa kannin. MP Dallas millä nyt pelaa. NRS ihan huikea ja IRL ihan huikea. Siis länsi on, siis se on tossa lännessä. Mun mielestä idästä pääsee paljon helpommin finaaleihin tällä hetkellä nyt ilman Barkovia Floridassa kuin lännessä. Kun mä sanoisin oikeasti, että niinku objektiivisesti tällä hetkellä liigan 5 parasta pelaajaa, tai siis NHL 5 parasta joukkuetta on lännessä. Jos mietitään. Colorado, mä heitän Dallasin siihen, Vegasi. Mä tiedän, että Vegasilla on ollut vähän vaikeaa, mutta siinä on Stanley Cup-kokemusta siinä jengissä ja tosi hyvä jengi. Sitten Edmonton. 2 kertaa putkeen finaaleissa. Sitten mä rupesin varmaan heittämään niinku Tampaa TMS. Mut länsi on ihan käsittämättömän kova. Winnipeg on ollut hyvä viime kaudet runkosarjassa. Jos Hellebäck saisi jotain playoffeissa kiinni, niin ehkä sekin voisi olla. Lännessä ei oikein ole helppoja vastustajia. En mä nyt sano, että playoffeissa nyt idässäkään on, mutta kyllä mä nyt mieluummin pelaisin playoffeissa Carolinaa vastaan, tai Devilsia vastaan, tai Ottavaa vastaan, tai ketä ikin siellä tulee olekaan. Torontoa vastaan, kun näitä Colorado, Dallasia, Vegasia. Ketä meitä nuoli. Yhteys muihin pelaajiin katkennut. Noniin. Voitos toisen. Mitä mieltä Detroit? Detroit on itsellä semmonen väliinputoja jengi. Mä en oikein tiedä Detroitin suuntaa. Siellä on hyvin junnui, mutta sitten siellä on noita vanhoja pelaajia, joilla tehdään isoja sopimuksia. Koppia ja kumppania. Et siellä on vähän niinku, mä en tiedä sitä suuntaa. Se on mun mielestä väliinputoja jengi. Ehkä pääsee playoffeihin, ehkä just jää siitä pois niin kuin ollut viime kaudet. Ja mä näen Detroitin maksimin siihen, että ne putoaa ekalla rundilla. Idässä aika tasainen tilanne. Niin on. Siis Torontosta, joka oli idän hännillä kärkeen, niin no kaikki on 10 pisteen sisässä. Siis se voi olla, se idän sarjataulukko voi olla ihan niin kuin kuukaudessa parissa, niin ihan päälailla. En siihen kiinnittäisi kauheasti huomioon. Millä NHL-jengillä on tällä hetkellä huonoimmat sopimukset? Mä olisin jopa sanonut Edmonton, Bouchardin ja Nursen takia Wallmanikin TMS, mutta toisaalta niillä on McDavid 12 millillä, että voiko mä sanoa Edmontonia, mutta se tuli ekana mieleen. Chatti varmaan osaa sanoa paremmin. Millä joukkueilla on huonoimmat sopimukset? Ehkä se Edmonton sit kuitenkin, mutta sulla on McDavid oikeasti tyyliin puoleen hintaa. Ei saakeli, se paikkaa niin paljon. En mä nyt muuta tohon keksi. Sitten seuraavaan peliin. Otetaan toi Anaheim Ducks. Mä puhuin Ankoista aiemmin. Tää on NRSkin tosi mielenkiintoinen jengi. Näitä nuoria pelaajia on nostettu aika paljon overallissa. Leo Carson 88, Gauthier ollut ihan sairas. Teki viime pelissä Chicagokin vastaan melkoisen snipin. Rällä ylös. On Mikke Granlundi, on Kreideri, on kokemusta. Siis tää jengi oikeasti yllättävän hyvä. Puolustuksessakin Lacombe, Selvegeri, Mintukovi. Vähän Trubaa siihen. Dostalo on ollut hyvä pöntössä. Nyt se taitaa olla loukis. No joo, Nashville. Siinä, joo, selkeä. Se Stamkosin diili oli aivan katastrofi. 4 vuotta 8 milliä. Siellä on vanhoja pelaajia, Marshalltia, Skeitä, Sarosta.
NHL onko vanhin joukkue? Ainakin siellä aika kärjessä. Varmaan NHL hitain joukkue, O'Reilly. Kokeneet pelaajia kovilla palkoilla ja liigan top 3 huono joukkue. No joo, siinä on kyllä Nashville. Se, että LA Kings maksaa Cody Ceesille 4 milliä, niin mä melkein haluaisin senkin perusteella heittää Kings. Jos pitäisi nyt veikata seuraavat 3 mestaria, ketkä on vahvimmillaan joukkueen kehityksen kannalta YMS? Siis oikeastaan Anaheim mä sanon, että tulee olemaan todella kova niin kuin, jos puhutaan 3, 4, 5 vuoden säteellä. Mut nyt jos pitää puhua sit seuraavasta 3, niin seuraavat 3 kautta mestareita, niin kyllä mä silti niin luotan näihin, kello on tällä hetkellä parhaat rungot. Se Floridan runko, mitä niillä on 5 vuotta, ne oli kärkipelaajat, 90 kärkipelaajat lukossa, niin Florida, Colorado, sama juttu Dallas. Siinä on ne 3 mun mielestä. Siinä on mun mielestä 3 jengiä, jotka niinku tässä seuraavat 5 vuotta niin tulee olemaan NHL parhaita joukkoja. Vegasi. Näiltä jengeiltä ei käytännössä puutu mitään. Vegasilta ehkä vähän maalivahti ja nyt kun Pietrangelokaan ei ole, niin mä en pakistostakaan tiedä. Mut sieltä, Gautier, 1-0 heti. Mut sit oikeesti, jos puhutaan 5-10 vuoden päähän NHL:ssä, niin Anaheim, Chicago, San Jose, siis nämä jengit tulee olemaan ihan käsittämättömän kovia. Ja sit ei sitä ikinä tiedä. Vuodessa parissa niin pari draft-pickiä sinne tänne ja pari hidden game prospektia, niin voi olla jotain tosi yllättävääkin joukkueita. Jos puhutaan jengistä, joka mä en haluaisi olla, on Nashville. Nashville ja Penguins. Siinä on 2 joukkuetta, joilla tulee seuraavan 10 vuoden aikana olla helvetin vaikeat. Mä en tiedä, miten ne niinku pelastetaan. Siellä pitää lähteä molemmissa aivan täysin alusta. Sen jengin rakentamisen suhteen. Noit nykyrunkoin, niin Penssillä nyt voi tää kausi olla vielä playoffeissa, jos kaikki menee niinku Strömsössä, mutta sit kun Crosby ja Malkki enää lopettaa, niin niillä on suut vähän prospekteja, draft-pikkejä. Vaikeat tulee. Joo, San Jose on playoffeissa parin 3 vuoden päästä. En sano, että vielä riittää, mutta. Anaheim on mun mielestä, toi San Jose on mun mielestä just vähän Anaheimia perässä siinä niiden uudelleen rakentamisessa, mutta siellä on samantyyppisiä palasia. Nuoria moderneja pelaajia. Tää peli muuten vähän lagaa, ei ottaja live. Okei, kaverilla on nyt joku mokkula netti siellä inessä. Ja Mikke Kraalun. Hei, mitä tää nyt lagaa? Siis mitä ihmettää? Haloo nyt. Onks tää klassinen, että vastustaja... Tiedätkö kun hutissa sä menet servereille, yhdistät servereille, niin vastustajan netille ei ole väliä. Mut online versuksessa, kun sä yhdistät niinku pelaajat pelaajalle, niin sit voi tulla tämmösiä pelejä. Vihupelaaja ollaan mokkulalla ja sit se laittaa... Aina ennen vanhaa puhuttiin, että joku laittaa puhelimen kattilaan ja rupee lagaa peliin. McTavish, oisko one-timer? Ja sieltä niin, Selveger. Nättiä. Tää Anaheim on yhtä minttinen joukkue kuin IRL:ssä. Joo, Saroksen... Kyllä mun mielestä Saroksen pitäisi lähteä johonkin muualle. Tai Nashvillen puolesta tai omasta puolestani. Mielestäni se olisi kaikille hyvä. Saroksella on vielä jotain vaihtoarvoakin. Mutta sekin putoaa koko aika. Kyllä Saroskin, niin ei Saroksellakaan, niin nyt viime kausi ja tää kausi niin kauhean vahva on jo ollut. Tai ei ole samaa tasoa, mitä silloin. Se oli kuitenkin monta kautta, niin NHL ihan top 5 veskaritilastoiltaan. Penssi alamäkeä on kyllä ollut surullista katsoa. Jep. Niinpä. Otettaisiko pari, hei, mä voin ottaa pari rankkarikisaa tästä tähän väliin. Voidaan pelata pari liigajoukkueella. Hyvä ottaa vähän rankkuskaboja tähän aina. Mä en vitti niin liigajoukkueella pelaa noita versuspelejä, kun sit tulee häviö heti. Mutta näitä rankkuskaboja mä voin käydä pyörähtävässä. Kenellä mielestäsi NHL-joukkueella on parhaat pikit viime aikoina? Jolle NHL-tulevaisuutta edessä. No just nää, mistä mä oon puhunut. San Jose ja Anaheim. Nehän ne on. Chicagolla on kanssa tosi hyviä. Mun mielestä siinä on niinku 3 selkeätä. Chatti voi sanoa, jos mä unohdan jonkun.
Otetaanko kiekkoa Espoo? En mä pelaa Espoolla niin paljon, että ehkä joku muu. Oulun Kärpät. Oulun Mafia. Hyvä live. Noniin, hyvä. Tää on nyt toinen viikko, kun mä teen tätä NHL 26 Guana liveä. Jengi tykkää tästä, niin mä jatkan tätä. Tää on just... Tässä olisi aika hyvä miksi tämmönen, että maanantaisin Bia Pro, tiistaina Guana live ja keskiviikko franchise. Sitten video aina sunnuntaisin. Joka nyt jatkossa tulee olemaan sit todella paljon IRL:ää, blogia ja lätkää. Ristolainen ampumaan YV:nä raittina. No se on yksi parhaita vaihtoehtoja. Oikeasti jos joku raitin pelaaja pitää valita suomalaiset YV:lle, niin kyllä Ristolainen on aika siinä kärkipäässä. Islanders ja Montreal on ollut Solid Draftissa. Islandersilla mä näen, että siellä on vielä vähän matkaa. Ja se yksi Scheiferi riitä. Mä en muista sieltä ulkoa muita, mutta Montrealissa on kyllä kans jo. Mutta siellä on muutenkin tosi hyvä se nuori runko. Niin kuin viime vuonna nähtiin mun franchise-modessa. On Suzuki, on Caulfieldi, Slavkovski, Demidovi, Hudsoni. Huomenna päästään näkemään tässä GM Eki Pesosen sekoilu. Just joo. Hei! Kärpillä imuri pöntössä. Mitäs Buffalon tulevaisuus? Onks Buffalolla tulevaisuutta? 5 vuotta sitten vaikutti siltä, että Buffalolla on kirkas tulevaisuus. Aikkeli, Daalini, kumppaneet nuorena. Mitä mä duunan? Kato, meni maaliin siltä. Ja silti ne ei saanut niinku silti ei vieläkään playoffeissa. Buffalolla ei ole tulevaisuutta. Siellä pitäisi jotain muuttaa. En tiedä mitä. Liian pitkään ollut playoffien ulkopuolella. Meillä on NHL Espoossa toi yksi pelaaja. Terkut vaan Nikkiselle, joka on Buffalo-fani. Mä aina nauran sillä. Oi. Ojan takainen pikkubuuvilla. Voitais käydä vetää tälleen vuoroteille. Tää on itse asiassa hauska. Vedetään NHL-joukkueella aina peli ja sitten tullaan vetää liigajoukkueen rankkuskaba. Riittääkö Matthewsilla franchise-tason pelaajaksi? Riittää. Se Matthews on ollut monta vuotta jo franchise-tason pelaaja. Mutta täytyy nyt isompana Matthews-fanina myöntää, että se on ollut runkosarjassa franchise-pelaaja. Mutta ei ole playoffeissa pelannut franchise-pelaajan tasolla. Siis ei ole. Kyllä Nylanderkin on tosi lähellä franchise-pelaajaa. Niin kuin Marnerkin oli parhaimmillaan. Se siinä Torontoskin vähän ärsyttää ja Tavares, kun tuli Islandersista. Sillä, että sulla on 4 ton tason pelaajaa ja sä et kertaakaan pääse konferenssifinaaleihin. Se on niin kuin aika älytöntä. Otetaanko Toronto muuten? Otetaan Toronto seuraava matsi. Mä tiedän, että mä pelasin viime livessä Torontolla tosi paljon, mutta mä en oo tässä livessä vielä pelannut. Mä vaihan nämä mun taktiikat samalla. Jos nyt nopeasti, jos pelatte NRI enemmän, niin nämä on taktiikat, millä voitin aikoinaan maailmanmestaruuden. Mä oon nyt vaihtanut nämä takaisin, niin jos haluatte tietää, miten 2018 miltä takuilla voitettiin, niin voitte kopsaa tästä. Mä luen tässä samalla kommentteja. Mutta semmonen nyt twisti tähän vielä, että mä en ole sen jälkeen näillä pelannut, koska nämä ei ole sen jälkeen oikein toiminut. Mutta kun mulla on pelinkaan muutenkin ollut viime aikoina vähän vaikeampaa, niin tää on hyvä niin kuin mentaalisesti pelata tämmöisillä taktiikoilla, millä on joskus pärjännyt aika kivasti, niin se on semmoinen mentaalinen boosti kanssa. Samalla. Mitäs täällä on? Nashville. Voidaan seuraavassa livessä pelaa Nashville. Ongelma on, että mä oon noi ketjut tehnyt jollekin 6 joukkueelle, niin mun pitää nyt niin mennä niiden välillä. Mä oon ketjut tehnyt Torontolle, Coloradolle, Dallasille, Floridalle, Anaheimille, Edmontonille, Tampalle. Jollain niistä pitää siis pelata. Mä yritän ennen joka liveä tehdä aina 3-4 jengille kentät. Niin nyt on noille tehty. Ja sit EAlle tulee päivitys ja ne pitää tehdä uudestaan. Saros on niin yksinkantaja, kun ei Nashvillen puolustajat osaa pelata. Ihan sama kuka siellä on pöntöstä, niin ei pärjäisi. Mä oon kyllä vähän samaa mieltä.
se on veskarille vaikea paikka, kun on niin huono jengi edessä. Siis se on vaan niin kuin ihan katastrofi. Veskariinkin peliin vaikuttaa niin paljon se joukkojen, mikä on edessä. Mietitään nyt Jeremy Swaymania esimerkiksi. Boston viime kaudella aika katastrofi. Swaymanin tilastot NHL huonoimpia. Ennen sitä monta kautta niin kuin datalta, analytiikoilta ja silmätestiltä NHL:n niin parhaita veskareita. Viime kaudella ihan bottomia ja nyt tällä hetkellä Swaymanin analytiikat on NHL:n kärkeä. Ylivoimasti eniten kiekkoja torjuttu per niin odottamaan vastaan. Kun se on veskarilla menee niin, sä voit olla siis se riippuu niin paljon siitä jengistä kukaan edessä. Veskareilla. Totta kai ne parhaat pelaa hyvin vuodesta toiseen tai silleen tasaisesti. Kaikilla nyt on vähän huonompia kausia hyviä, mutta jos tuntuu, että kuka tahansa veska NHL:ssä voi pelaa semmoisen 10-20 putken niin kuin suht hyvin tai sitten huonosti. Aika lailla. Mut sen takia mä sanoisin, että Saroksella kyllä, mä luotan silleen Sarokseen, että Saros oli kuitenkin niin kuin about 5 vuotta, ellei päällekin, niin ihan liigan top 5 veskari. Niin kuin suht tasaisella suorittamisella. Et en mä koe, että se ei saisi sitä tasoa takaisin, vaikka se pääsisi johonkin yhtäkkiä kilpailukykyisempään joukkueeseen. Koska jäsenlive. Hei, teidän pitäisi tietää tää. Jäsenlive tulee aina 2 kertaa kuukaudessa ja jäsenvideot 2 kertaa kuukaudessa. Joka viikko tulee aina joko jäsenlive tai jäsenvideo. Ja tällä viikolla jäsenvideon vuoroinen tulee vuorotella. Yleensä aina lauantaisin. Livet sitten usein sunnuntaisin. Kuka on tällä hetkellä NHL:n paras pelaaja? Eihän tähän ole muuta vastausta kuin Connor McDavid. Eihän voi olla. Tästä on Robertson ja keskeltä. Nick Robertson. Vetääkö rystyltä? Ja tolpassa käy. Mitä ei Robertson tehnyt tosta? Ja sieltä Ekman Larsson luukulla. Toronto myllää, mutta ei iske. Ei iske pönttöä. Katoko paljon liigaa? No rehellisesti en kauheasti. Kyllä varmaan mun jostain liigakommenteistakin paistaa, että en ihan hirveästi seuraa. Tilastoja ja mulla on Espoon kausari. Eli Espoon pelejähän mä nyt katon niin kuin... Mitä mä nyt sanoisin? 3-4, niin 75% Espoon peleistä mä katon kaudessa. Siinä se mun liigan seuraaminen on. Tosi paljon mun liigamielipiteestä tulee niinku sitä vastaan, sen pohjalta, mitä jengi näyttää Espoot vastaan ja tilastojen pohjalta. NHL on sitten eri juttu, sitä mä seuraan kyllä niinku jatkuvasti päivittäin. Highlightteja ja näin poispäin. Ja playoffeissa sitten vähän enemmänkin. Siis se on parasta aikaa aina. NHL playoffit, ai ettää. Välillä valvot öitä ja sit katsot tulospiilosta pelejä aamulla. Se on ihan paras. Siis tohon Sarokseen vie, että MM-kisat ja se turnaus oli ihan kultaa, vaikka Suomen puolustus oli huono. Joo, se Saros oli MM-skaboissa tosi hyvä. Four Nationsissa nyt ei sinällään, mutta en mä nyt paljon laittaisi kyllä Saroksen piikkiin. Se pelasi sen jenkkipeli, missä Suomi oli muutenkin ihan skutsis. Niinku ihan se puolipeli ja niinku, ihan sama kuka siellä olisi ollut pöntössä, niin turpa olisi tullut. Sitten päästikö se 0 maalia vai 1 maalin Kanadaa vastaan, kun se vaihtiin sisään? Joo, tosiaan MM-skabat oli hyvä. Ehkä se huonoin peli tuli sitten siihen puolivälierään jenkkeen vastaan, mutta muuten ne pelit oli ihan jees. Kyllä mä luotan Sarokseen vielä. Mä oon eniten huolessani niin Suomen just sit veskari tulevaisuudesta. Että ketä ne nuoret nyt on, ketä tulisi niin NHL, vois seuraavaksi olla niitä ykköskassareita. Ei oo enää Raskia Sarosta, ei oo enää tätä Raskia, Rinnettä, Kiprusoffia, Lehtosta, Antti Niemeä. Vitsi oli kultainen aika silloin. Suomessa oli ihan sikana ykkösveskoja, ihan sikana niinku veskoja, jotka pelas parhaimmillaan jopa Vesna-tasolla. Parhaimmillaan monta. Niin kaukana ollaan kyllä siitä. Muut maat on tullut vähän ohi veskarituotannossa. Kuka olisi sun unelma Stanley Cup-finaali? Kuka olisi Torontoon vastassa? Kyllä jos tästä kaudesta esimerkiksi puhutaan, niin finaalissa olisi Vegas Golden Knights vastassa ja Mitch Marner. Vitsi mikä fiilis! Siinä olisi tunnetta.
Ja Auston Matthews. On se. Mitä mieltä Philadelphia Flyers? No Phillyä mä oon tosi vähän itse seurannut. Philly on joukkueet, mitä mä oon seurannut niinku tosi vähän. Siellä on se Segrasi, nykyään Couturier, ruotsalainen veskari. Mä en kyllä osaa oikein Phillystä sanoa. Mulla on Philly mennyt ihan mun seurannut niinku ala. Yleensä kun Philly, mä seuraan noita highlightteja aina aamuisin, niin en mä kyllä Phillyn pelejä ikinä klikkaile. En osaa sanoa. Ei oo MP:t oikein Phillystä. Yli. Mä mietin Philadelphia Flyersia, mä mietin Ville Leinoa 2010 NHL playoffeissa. Rikkoo tulokkaan pisteennätyksen silloin pudotuspeleissä. Tai aika lähellä oli ainakin. Oli Hartnelia ja Kimmo Timosta ja Prongeria ja Scott Laughton maalis, joka ei saanut mitään kiinni. Hyviä aikaa. Hei, olin uusi tilaaja, siellä livesivät 10/10. Come on! Iso kiitos, Veeti. Mikä on sun lempi NHL-joukkue? Toronto. Jos mun kanavaa seuraat enemmän, niin tää Toronto-aihe nousee suht usein, mutta Toronto on ollut nyt Kyllä mä koen, että se mun lempijoukkue on ollut siitä 2014 asti. Se on ollut mun eniten seurattu joukkue niin kuin 2011 asti. Se on kun James Reimer tuli silloin Torontoon osa AHL:stä. Kinasi jengin melkein playoffeihin. Siitä asti mä seuraan Torontoa eniten. Mikä on sun lempijengi, jos Torontoa ei lasketa? Se vähän vaihtelee. Mulla oli Florida pitkään. Kun mä Floridassa kävin katsoa silloin 2014 just mun eka NHL-peli. Oli silloin Ottava ja Erik Karlsson vastas. Silloin oli just Barkovi. Barkovi pelasi just, oliko eka vai toka NHL silloin. Tykkäsin Floridasta pitkään, mutta mä en viime vuosi enää. Ei kiinnostus jotenkin hävinnyt Floridaan. Pari kannuu tohon ja sitten ne pudotti Torontoon ja ei lähde. Mutta kyllä tällä hetkellä LA Kings, aina tykännyt brändistä. Siinä on draftattu Rimpistä ja kumppaniin, niin kyllä Kings on mulle. LA on aika tommonen lämmin kiva kaupunkikin. Ja sitten Seattles mä kävin 2024. Sieltä multa jäi tosi hyvät vibat siitä hallista, siitä jengistä, siitä tunnelmasta. Niin Seattle olisi kanssa. Niin mulla on vähän sama fiilis, että Philly on ATM tosi hajuton ja mauton. Just silleen, että jos mä näen jonkun Philadelphia, vaikka Chicago-pelin highlighteissa, niin en mä niinku klikkaa sitä, koska ei mua kiinnosta se Philly. You know? Ihan päinvastoin kuin vaikka nykyään vaikka joku Coloradon highlight-peli on ihan must see TV, Dallasin ihan must see, Edmontonin pelejä highlight on kiva katsoa, kun ei ikin tiedä mitä tapahtuu. Ne voi hävitä 8 tai voittaa 8. Skinner voi päästä jostain omat siniset häkin tai sit pelaa 0 peliä. Ei ikin tiedä mitä tapahtuu. Toronto on kyllä vähän samanlainen ATM. Olipa muuten hieno kuvio. Vähän pomppi toi passi tohon noin, mutta oli kyllä hyvä siltä. Näin. Olisiko päivitetty NHL-joukkoiden tierlistaa? Joo, pitäisi tehdä uusi NHL-joukkoiden tierlista. Mähän tein tonne mun vanhalle kakkoskanavalle tossa pari vuotta sitten, mutta se on kyllä vähän päivittynyt. Se runko olisi suht sama, mutta siellä olisi kyllä joukkoja, jotka olisi vähän muuttunut. Noniin, hyvää settiä. Mitä? Tää oli mun 10. voittoja Versuksessa. Kuinka monta, nyt jos ei puhuta IRL-lätkästä hetkeen, niin, tai nyt, niin. Kuinka monta peliä te luulette, että mä pystyn voittamaan Versuksessa ilman tappioa? Tällä hetkellä on 10. Tällä hetkellä on 10 ottelun voittoputki. Milloin tulee eka L? Se tekee tästä ehkä. Sitten jos tulee joku ihan maailman, tai sanotaan Suomen top 10 pelaaja, kyllä niitä rupeaa tulee, kun mulla nousee tää rekordi. Tulee vaikeampia vihuja. Niin Sitten tulee vaikeita. Varsinkin sen takia, koska kun näitä joukkueita vaihtaa pelistä toiseen, niin näähän on kaikki jengit vähän erilaisia. Niin ei saa semmoista tiettyä tatsia yhteen jengiin, mikä ehkä pitäisi olla. Pelataan Anaheimilla vielä, koska tämähän oli tosi hyvä siellä yhteen peli. Ei me pelattu kuin se 1-10, kun vihu lähti jo pois. Milloin Suomi-sarja tierlisti? En mä osaa Suomi-sarjasta sanoa kuin Porvoo Huntersi. Onko siellä muita? Mähän on puhunut tästä teille, että mä oon ehkä muuttamassa tässä parin vuoden päästä, niin ollaan mietitty sitä Porvoota Oonan kanssa. Jos sieltä ostais kämpän, niin
jos päästäis Porvoon Huntersiin pelaamaan. Okei, nyt mä lähden pois, koska kaveri tulee All Starsilla pelaamaan. Mä en mun ekaa häviöä ota All Starsilla. Hei, et sä tuu online versus peli ottaa All Starsia. Tässä voi tai lähteä ennen peli alkuun ilman häviötä. Siis oikeesti nyt. All Stars jengi, haloo. Ihan niinku huttia pelais. Vihulla All Starsit vastassa ja sulla on Anaheim Ducks. Se on se iso syy, miksi mä en pelaa sitä huttia. Mitä äijän mieltä sit liigan uudesta sarjamallista? Mä kävin tän läpi tohon liven alkuun, niin scrollaisin siihen, jos sua kiinnostaa tämä. Ai niin, niin totta. Mähän lupasin pelaa joka toisen pelin rankkuja. Totta, hei, oot oikeassa, mä oon ihan täysin. No okei, pelataan tää peli vielä. Pelataan tää peli ja sit mä voin pelaa vaikka 2 rankkaria. Vastustajalle luovutusvoitto. Ei, tässä pelissä voi lähteä ennen peli alkuun. En mä nyt All Starsia vastaan lähde pelaa, haloo nyt. Mulla on Leo Carso ja kaverilla Wayne Gretzky ykköskäytä sentteriksi. Siitä sitten. Noniin. Ja Truba. Siis noi on ihan sika hyviä noi vihreät oikeesti. Noita voi vaan paukuttaa. Oon pettynyt, että liigas uudistuksen jälkeen 14+10. Mä oon samaa mieltä. Mä olin pettynyt. Mä oon pettynyt päätökseen. Mun mielestä se ei, jos me nyt palataan tähän aiheeseen vielä, niin mä en usko, että 14+10 sä saat sen toisen sarjan kilpailukykyiseksi. Sitä mä oon miettinyt tässä koko aika. Miten pääsarja saa mahdollisimman kilpailukykyiseksi, mutta silleen kanssa, että siitä kakkosarjasta kun nousee joukkueita, kunnon karsintoja, mitä ikinä. Että siellä olisi kilpailukykyisiä jengejä ja sarja, joka kiinnostaisi. Jos on 14 jengin pääsarja, en mä näe, että 10 joukkueen kakkosarja kiinnostaa tarpeeksi porukkaa. 12-10 tai 10-10 se olisi voinut olla mahdollista. Mutta edelleen mä toivon, että mä oon väärässä. Mä nyt esitän tässä, että mä tiedän kaikkea ja näin tää tulee olemaan, mutta se on vaan niinku ajatuksen tasolla mun mielestä 24 jengiä niin on liikaa näihin 2 sarjaan. Mut se on siis se ensi kaus, 18 jengiä 4 putoa. 18 jengiä on ihan paljon liigaa, mutta mä tykkään siitä, että 4 putoa sit seuraavalle kaudelle. Et siinä on meininkiä sit. Nyt me ollaan muuten häviöllä. Rahantuloa ei voi estää! Sun livet on parhaita. PS New Jersey Next Match naurahtava hymiö. Kiitos paljon Aaron ja kiitos paljon 2,50 €. Devilsillä voidaan ensi livessä pelata. Edelleen mun pitää tehdä niitä ketjuja noille joukkueille. Niissä menee liian kauan tässä live-aikana. Mun on pakko tehdä ketjut ennen kuin mä menen pelaa. Muuten kestää liikaa. Ai nyt on hätä. Kaveri on tullut kovaa tähän peliin Edmontonilla. Ei, mitä mä juoksen täällä kentällä? Ei hätä, noniin. Vaikka tulee vähän parempikin vihu vastaan. Hei, tästä on toisella puolella. Selväkään. Stromi alueella. Olisiko tohon väliin? Tonne noin. En mä. Oli huono pakotus. Jokerit ei kuulu liigaa. Jokerit nimenomaan kuuluu liigaa. Jokerit on Suomen... Siis mun mielestä Jokerit on Suomen isoin liiga, niinku isoin joukkuebrändi. Ei siis Tappara, Ilves, Kärpät, HIFKit ja Jokerit. Siinä ne on. Mun mielestä Jokerit on näistä isoin. Mä sanoisin, että Jokereilla on eniten faneja kaikista. En mä usko, että mikään muu lätkäbrändi Suomessa saisi Mestiksen niin paljon väkeä katsoa, mitä niillä on ollut. En mitenkään näe. Kyllä Jokerit ansaitsee olla liigassa. Ehdottomasti. Vaikka nyt nousi kabinetille, niin se on oikea päätös. Siis Suomen isomman jääkiekkobrändin kuuluu pelata liigassa. Ihan sama mitä jengi sanoo. Ja mitä jengi inisee, vaikka ei tykkäskään Jokereista. On pakko myöntää. Jokerit tuo hallille porukkaa. Se on nyt se pääpointti. Se on se pääpointti, mitä pitää saada tehtyä. Liigan pitää kiinnostaa. Ei miltään Vaasan Sportilta pois, mutta Vaasan Sport ei tuo väkeä hallille, ainakaan tällä hetkellä. Ja rahaa nimenomaan. Jos on realisti, niin ei pettynyt, koska ei ollut mahdollista, että 12 joukkuetta saisi tarpeeksi kannatusta. Niin no, mun toiveessa oli se 10, mutta kyllä
mä nyt tiedostin, että se nyt ei tapahdu, mutta se 12, niin kyllä mä uskon, että se 12 niin kuin voisikin olla. Ja eikö siis puolet joukkueestahan kannatti sitä 12? Näin mä oon käsittänyt. Että ei se nyt niin kaukana ollut se 12. Olisiko se vaatinut 2/3 kannatuksesta? Mutta ne pienet joukkueet, ne ei tietenkään halua sitä, koska sitten on itsellä huonompi chanssi päästä siihen ykkössarjaan. Sehän on nyt varmasti se syy. Sitä ei tullut. Jokerit tuo liigalle rahaa. Nimenomaan. Liiga tarvii enemmän brändejä, jotka tuo kiinnostusta ja kiinnostuksen ohella tulee sitä rahaa. Ihan sama mille paikkakunnalle Suomessa mennään, niin se, että Jokerit on vieraana, niin mä voin aika kovaa väittää, että jos ei puhuta jostain Tampereen paikalliskamppailusta, niin Jokerit tuo eniten porukkaa aina hallille. Se hype tulee olemaan taas ihan sairas, kun ne menee liigaan. Siis ne myy 12 000 lippua saakeli niiden Mistis-debyyttiin siellä Harppalilla. Tai Veikkauksella. Ihan älytöntä. Enkä mä oo mikään jokerifani, enkä mä tykkää jokereista tai mitään. Arvostan brändiä. Ja hyväksyn sen, että liiga todellakin tarvii jokereita. Alright, miten vihulla vaan 1 veto? Tuntuu, että vastustajalla on aika paljonkin tilanteita. No, mut hei, mä johan, se on tärkeää. Nyt oli niinku suht vaikeeta erä. Koska kolmosdivari Etelän lohkojoukkueen ranking. Hei, mä en oo pelannut kuin 3 vastustajaa, niin mä en osaa sanoa. Niiden perusteella KHK 1, Pita 2 ja Kiekko 4 9 3. Voiko Nicky Dangles voittaa NRin maailmanmestaruuden joskus, tai onko hän voittanut? Ei ole Nicky Dangles voittanut. Nicky Dangles ei ikin päässyt MM-skaboissa finaaleihin. Tai siihen pelaamaan maailman mestaruudesta. Mies putosi monta kertaa siinä Euroopan vikasvaiheessa. Ja nykyään MM-skaboja ei ole, eli. Jos niitä ei pelata, niin sitä nyt ei voi voittaakaan. Jokerilla on 3 miljoonan budjetti ensi kaudelle. Ensi kaudella on tehty jo hankintoja. Joo, eikö se 3 miljoonaa aika lailla sama, mitä noilla kärkijenkeillä? Eikö Tapparalla ole joku 3,5 ja jotain tämmöstä? Eikö näin? Näin mä oon käsittänyt. Että se osuu suht sama haarukkaa se 3 sitten. Sehän on vaikka 1 miljoonaa enemmän, mitä Kiekko Espoolla oli tällä kaudella. Olis Kiekko Espoolla 2 vai 2,5, jompikumpi? Niinku uutisoinnin mukaan. Hieno. MP Mikko Rantanen. Sytyttää. Ja Mikosta aistii semmosen tunteen siellä kentällä. Joo, on tullut yliluonteen viime aikoina, mutta Rantasella on auraa. Olipa muuten huono menetys tossa viivan päällä. Mitä mä duunailen tää? Jokerit on ollut pulas Mestiksessäkin. Joo, mut kuinka monta pelaajaa niitten Mestisjoukkueesta tulee olemaan liigajoukkueessa? Ehkä 10%. Siis niinku oikeesti. Siis se jengihän menee ihan uusiksi. En mä missään vaiheessa kiinnittänyt huomioon siihen, miten Jokerilla menee siellä Mestiksessä. Viime kaudella nyt se voittikin, että ei niinku. Sä tarvit liigaa. Et sä voit koko liigatason jengiä Mestikseen, kun ei rahaa liiku Mestiksessä sillä, että sä voisit tehdä semmoista. Se nyt on ihan selkeä. Tohon noin. Ai vitsi, kun ei päässyt välistä. Villu 2 vetoa ja 2 maalia. Hieno poke. Ja kamo. Meneekö Killer? Ja Mikke Granlund. Heittääkö? Yritin McTavisille läpi. Ei löytänyt. Hyvä puolustus. Otas ykkösketju. Me tarvitaan nyt Leo Carson. Me tarvitaan
Tarvitaan ketäs täällä on? Troy Terry ja Gauthier. Carson laidasta. Aika kivan näköisesti. Odotat vähän keskittyä tähän peliin, koska on 2-2. Tiukka peli. Tiukka peli ja Gauthier ei pääse. Oot paras, iso kiitos. Mistä tuli nimi voittamaton NRistä? Kyllä sä tiedät. JVG 4 silmä. Kai se on kuunneltu. 8 bittistä. West Side Sleep, pistä peli, Sales, hämäris. Voittamaton NRis. Asus konsoli. Ai ja on mun sponsori. Ihan goated biisi. Oh my goodness. Nyt on kiire. Connor McDavid vihulla. Aina paha McDavid. Wow. Sitten tarvitaan 4. Monesti on tullut JVG-keikoilla. 0 kertaa. Se on ihan farssi, että mä en oo päässyt JVG-keikalle ikinä. Pitäis päästä enemmän. Okei, nyt mä otan loppu 5 minuuttia tästä erästä, niin mä otan fokuksen tähän peliin ja mä menen sinne johtoon. Kyllä tää suomaa heti, että vähän vaikeampi keskittyä chattiin, kun on tiukka peli. Tää kun rupee tulee versuksessa voittoon, niin kyllä ne vihutkin kovenee sitten. Kiekko Espolla oli järkyttävä iso miinustalous viime kaudella. Niin oli, pitää toivoa, että se kääntyy. Jokerit vai Hifki, jos pitäisi valita? Kyllä mä oon enemmän ollut aina Hifkin kelkassa. Jos noista 2 valita. Mut mun liigatierlistissä ne molemmat osuis suht samaan, eli about keskelle. Tai sen keskikasten niinku vähän paremmalle puolelle. Ne molemmat jengit tulis siinä varmaan peräkkäin. Yritin kilvellä, mutta ei uppo. Hienoa. Ei vitsi, kun kato. Avaa peliä ja luke chattiin, niin sitten on vihullakin. Oh no. Oh no. Pitää olla tiivis keskeltä. Wow. Sitten otetaan se kakkoskenttä ja laitetaan tonne noin. Hieno. Nyt on muuten hyvän näköinen. Tohon noin. Ja Kreideri on kaunis maali siihen keskelle ja rystyltä yläbörsää. Top 5 eniten auraa omaavista NHL-pelaajista. Auston Matthews ja William Nylander on tän listan top 5. Ehkä se johtuu siitä, että mä oon Toronto-fani, ehkä ei. Mut Willie Stylesin takaletti, on valkoinen mailla, laskos. Semmonen vähän niinku välinpitämätön, mut dominoiva ote kiekon kanssa. Ja Matthewsi. Todrak Runne ja sytyttää. Sen lisäksi niin Kutserovi. Vähän samaa kuin Nylanderilla, mutta leftin puolelta. Sitten, kyllä mä sanoin, että siinä Drysaitelissa on joku kanssa. Drysaitel. Ja sanotaan vaikka, että Erik Karlsson. Carssonin aura on kyllä pudonnut, mutta siinä on kans semmonen pelaaja, joka niinku joka on aina sytyttänyt meikään ihan sikana. Siinä on mun top femma. Aura jääkäkö NHL-pelaaja. Sen jälkeen niin Malkin kanssa ihan sikan aura on ollut aina. Ketäs tohon nyt heittäis? McKinnonille ei oikee oo. McDavidilla on pelillisesti, mutta ei oo muuten. Ranel on ihan jees. Joo, mut kyllä toi on selkeä mun top 5. No Kanel oli, mut ei Kanel oo enää. Vähän sama kuin ei Malkkinilkaan oikein enää, mut parhaimmillaan oli. Crosby. No en mä usko, että ei Crosbylkaan ikin mikään hullu aura ollut. Sekin on peli... Nyt mikä keskustelu. Sekin on enemmän niinku ollut pelillistä auraa, eikä semmoista niinku... Tiedäksä? Semmoista henkilöauraa, jos ymmärrätte mitä mä tarkoitan. Kyllä te tiedätte mitä mä meinaan. Mä oon tyytyväinen mun top 5, en vaihtais ketään. Mut sekin riippuu niin kenestä sytyt. Totta kai, noin ne pelaajat, jotka sytyttää mua varmaan eniten NRissä enemmän listasia. Ei ole sattumaa. Eli vois sanoa, että jopa pelaajilla, joilla eniten auraa, niin mä tykkään niistä eniten. Tossahan se tuli aika epäsuorasti.
Ei jumalauta, mitä mä duunaan tällä kentällä oikeesti? Hyvä on. Kuinka monta kertaa mä oon avauksessa antanut vihulle maalin tässä? Tai paikan tässä näin? Mitä tää on niinku Suomen pakista Four Nationsissa. Ja toivon mukaan ei olympialaisissa. Maali olisi kova sana. Ei, siellä se takis oli ihan auki. 16 minuuttia. Tiukka puolustus. Onko Anaheim Ducksin tiukka puolustus? Hienoa. Jes, keskusta on tiivis. Tulee sitä viivakutiin, mutta meillä on ukkoa siellä. Otaisikohan ykköskenttä. Taas mä menetän tohon alimmalle äijälle. Ei vitsi, mä oon jätetty. Mikä tää mun... Siis tää on tää Suomen kiekollinen peli puolustuksessa. Se tulee ihan mulla tänne IRL jääkiekkokentille, kun on suomalainen. Eipä se omista pois. Jää käsittämättömiä menetyksiä. Tää kaveri kyllä heiluu aika lailla. Hienoa. Otas kakkospari. Ja vihu tulee päälle. Haluaa antaa... Tietää, että paineella saa mut kiekon pois. Ja Chris Kreider, hyvä haku oli. No niin, 12 minuuttia kellos maalinjohto. Nyt taas fokus tähän näin. Ainakin ennen kuin tulee se toinen, saadaan se 2 maalin johto. Tää haisee semmoset pelit, minkä voi hävitä, jos ei ole hereillä. Ja Mikke Granlund laittaa alle. Ei vitsi, eikö se Kreider saanut sitä? Miten se osuu sinne polville? Hieno kudas, on nättiä. Oh-oh. Maalipeli. Keskusta on tiiviä. Se hakee varmaan sitä tillikkaa. Joo, yrittää vetää tillikoita. Lätty sinne, kudas. Nyt tehdään ratkaisu he. Siihen väliin. Ja sinne kilvelle, mikä koppis tuolta Skinnerilta. Kuinka monta kertaa tällä kaudella sanottu. Mut hei, jengi dissaa Skinneria ja Oilersia ihan sikana. Mut olihan niillä torjuntaprosentti taisi olla liiga huonoin, mut maali odottamassa, niin eikö Skinner ollut plussalla jopa? Ei se niinku ihan... Jopa voisi enemmän sanoa, että menee enemmän niinku Oilersin puolustuksen piikkiin. Ei ne tilastot kuitenkaan niin mustavalkoisia, että pitää luottaa silmätestiin. Silmätestiltä Skinner on ollut kyllä aika hirveä. Sillä mä ymmärrän Edmonton-fania ja huudo. Mut miettikää, että Stuart Skinnerilla ollaan kuitenkin oltu 2 kertaa Stanley Cup-finaalissa. Ja miten ei mee? Olipa hyvä muuvi. Puljun aura. No Puljulla on auraa kans, mut Puljulla on semmonen erilainen. Puljulla on semmonen Hessu Hopo-aura. Semmonen hauska aura. Joo, mä oon samaa mieltä. Pulju aura kuin toisesta universumista, mutta se on semmonen erilainen. Se ei oo semmonen, ai vitsi tää äijä on niinku ihan ylivoimainen aura. Se on semmonen niinku, just semmonen Hessu Hopo-aura. Viihdyttäjä. Kieli, ihan loistava. Pulju on kyllä ihan toppia. Harmi, että Puljusta ei tullut ikinä NHL-staraa, vitsi. Siinä olisi ollut kyllä niinku... Siinä olisi ollut... Jos mä sanon aina, että Matthews ja Aho on mun 2 pelaajaa, niin Pulju olisi ollut kyllä 3 siihen. Se olisi kulunut ihan siihen samaan kategoriaan. Kyllä Pulju nyt silti, jos mun pitää nimetä mun top 5 jääkiekkoilijoita, niin kyllä Pulju on siinä listassa. Mut se on niinku, se on ihan täysin persoonalta sitten, eikä pelitavalta. Miten mä laitan tohon keskelle koko ajan tälle vastustajalle? Tää on ihan uskomatonta. Tää peli pitäisi olla tasan, mä oon niin monta virhettä tehnyt tossa omista. Tiivis keskusta. 2 minuuttia kellossa. Maalinjohto. Voittaako Edmonton Anaheim? Hyvä on. Dostali on ihan isäntä. Dostali pelaa kyllä aika samalla kuin IRL. Dominoi menemään. Tuleeko sieltä? Tulee ohi. Kaunista, ei. Lähettiinkö me liikaa kikkaille? 47 sekuntia. Mitä sanoo chatti? Tuleeko tappio vai hoidetaanko homma himan? Jos online-peleissä onkaan 3 vastaan 3 jatkoa, niin pitää olla hereä. Tulee tillikkaa. Vihu on hakenut sitä koko aika. Just näin. Me ollaan siellä blokilla. Jep. 28 sekuntia. Ei löydy. Hyvä poke. Yes. Meillä on ihan hapoilla ukot. Taas mä meinaan hassaa täällä omissa. Nyt hei, varmasti nyt sieltä omista pois. Vähän riskillä pelataan, mutta aika isoilla ballseilla. Erik Karlsson tuli tolleen aina parhaimmillaan. Ei tää syvä. 8 sekuntia. Pakko riittää. Haetaan se Winsti sieltä. 4 sekuntia. 3. Hyvä on. Iso voitto. Noniin, nyt voi keskittyä vähän chattiin. Toi meni 3 erää ihan pelin voittamisessa. Mitä musiikkia kuuntelet?
Siis Halo Helsinki on mulle ATM ihan ylivoimainen ykkösartisti. Jos mä vaan sanon bändejä, ketä mä kuuntelen. Ja artisteja, niin saatte vähän kuvaa. Eli Halo Helsinki, sit Eminem on aina ollut mun Spotifyn top 2, niin kauan kuin niitä recappeja on ollut. JVG. Sitten mä tykkään semmosista hennoista naisäänistä. Viivi, ollut aina. Sitten Emma ja Matilda nykyään. Sitten välillä vähän suomi-räppiä. Mä tykkään Kostista. Vähän menee sekaetta, mutta niinku semmonen pop, ihan vähän rock ja sit välillä räppiä. Siinä on niinku mun maku. Musiikkimaku tällä hetkellä. Ennen biisejä mä tykkään tommosesta AC/DC-mäisestä. Paljon maksaisi Ekiltä maalivahtivalmennus 60 minuuttia. Oho! Mikä kysymys? Nyt mä menen muuten pelaamaan niitä rankkukisoja. Pelataan vielä 1 rankkukisa ja hei, 1 peli. Tehdäänkö näin? 1 rankkukisa ja 1 peli. Vai tarvitaanko me? Aika hyvin me ollaan tässä keskusteltu kyllä. Ehkä riittää vaan pari rankkuskabaa tähän näin. Lopetetaan, joo. Vedetään pari rankkuskabaa, mä vastaan vielä viimeisiin kysymyksiin. Pari rankkuskabaa liigan jengälleen. Sitten jätetään homma tähän. Mä en tiedä paljon mun maalivahtivalmennus maksaisi 60 minuuttia. Mä en oo ikinä miettinyt. hyvä kysymys. Voi laittaa tarjousta, niin lähdetään neuvottelemaan. Olisi varmasti veskareita, joita sitä mieluummin kyllä ottaisin, mutta kyllä mullakin jotain annettavaa varmasti siihen on. Pitkään pelannut kuitenkin maalivahtina. Noniin, mitä jengi haluaa? Kalpa, toi Kalpa on pelannut aika paljon. Saipa, Tappara oli aika. No pelataan 1 Tappara. Pelataan 2-3 rankkuskabaa tähän, niin saadaan eri jengiä. Katsotaan mitäs täällä oli. Tykkäätkö Toronto Maple Leafsistä? Totta kai, lemppari. Vihaatko Jokereita? En mä vihaa Jokereita. Ei oo suosikki, mutta edelleen tykkään brändistä. Noniin. Miten KK:ta haluu noin moni? Okei. Noniin, okei. Mä otan Tappara, sit mä otan KK ja sit mä näen 1 Saipa. Mä menen niillä. Mitä Metsola? Kaikki menee. Oilersilla on ihan kammo puolustus ja ei auta, että on Kallion sopimuksena. Jep, mä oon samaa mieltä. Edmontonilla on ihan karmeen puolustus. Siis mä en käsitä, miten Edmonton on 2 kertaa finaalissa niiden rosterilla. Siinä ei siis mitään järkeä oikeesti. Se ihan käsittämätöntä. Urheilukästissäkin puhuttiin tästä. Miten on niin kuin... Siis McDavid ja Draisaitl. Siis silleen, että niillä on pelkästään käytännössä noi äijät. Miten voi? Ei vitsi, kun tää... On se. Litchfield ihan samalla snipella kuin IRL:ssä. Tää on ärsyttävää liigapelaajien näissä rankkuskavoissa, kun noille ei jää noi harhautukset haltuun, tiiäksä. Märiä. Seuraatko Mestistä ja mielipide Hermes? En seuraa Mestistä. Ketterän pelejä vähän, kun siellä pelaa Jimi Rönkkönen. Ystäväni, mutta en mä kyllä muuta. Ohoi, ja Haapala. On se. Hei, 3 rankkuskabaa liigan jengällä 3 voittoa. Saa nähdä kauan tää putki kestä. Otetaanko jopa? Hei, tää live loppuu silloin, kun mä otan ensimmäisen häviön rankkuskaboissa liigan jengällä. Ei nyt kauhean pitkään pysty ottaa. Varmaan voittoputkea. No niin, sitten mä lupasin ottaa sen KK. KK:ta näkyy yllättävän paljon. En tiedä, oliko vaan sama tyyppi, joka sanoi, mutta... MP Jack Hughesin loukkaantuminen ruokapöydässä. No, mikäs siinä? Käsi vähän kipeänä, niin mennä Tate McRaen kanssa leffaan, kun treffeilee. En mä tiedä, mitä kommenttia mulla on. Mä oon isoin Oilers-fani. Katsonut Oilersin melkein kaikki pelit viimeiset 4 tai 5 vuotta. Siis Skinner on ihan hyvä. Ailahtelee vaan aika paljon, mutta Oilersilla on isoja ongelmia puolustuksessa. Mä oon samaa mieltä. Mun mielestä Skinner on NHL:n keskivertoveskari, vähän ehkä alle. No on se alle, mutta NHL:n keskiverto niinku alle aloittava veskari. Mutta ei missään nimessä niinku NHL huonompia aloittavia veskareita. Tai, no, niin. No mutta jostain sieltä. Mä oon samaa mieltä, että Oilersilla on isommat ongelmat puolustuksessa kuitenkin loppujen lopuksi. Onko KK? Paajanen.
Mä oon nyt vähän hikoillinen näitä rankkuskaboja. Mä teen hienoja moveja tohon alkuun, mut sit kyllä viimeistellään aika tolleen... Aika hikisesti. Maria. Huomasitko, että Tapparan pelaaja menee Tanskan olympialaisiin? Onko se just se Bleachfield? Di. Mikä tää oli? Joku Kristoffe. Anteeksi, miten sä vedät ohi tosta? Ajattelin vielä odottaa hetken. Nyt alistetaan vihu ihan kunnolle, ettei vedetä heti. Ei mene sisään. Ja Conor McDavid. Ollaan, ja jatkolahan nollaa Conor McDavid. Onko rankkari pro? Siihen asti mennään, kunnes tulee häviö. Vielä ehtii viimeiset kysymykset kysyä. MP Nashville ATM. Me ollaan aika paljon Nashvillesta puhuttu, mutta NHL huonompia soppareita, liian vanha jengi, ei tarpeeksi luisteluvoimaa, ei riitä. Mä toivon Saroksen puolesta, että se vaihdettaisi ja mun mielestä Nashvillen pitäisi vaihtaa se. Okei, mitäs muuta? Se Saipan mä lupasin kanssa, niin otetaan Saipa nexti. Sitten tämän jälkeen mä oikein tiedä. Päästäänkö kaikki liigajengit läpi? Paljonko olisit valmis maksaa, että pääsisit katsoa Toronton kotipeliä? Kyllä mä paljon olisin. Riippuu vähän mikä peli. Jos niin kuin nyt sanotaan silleen, että nyt pääsis teleporttaa Toronton peliä, että paljon maksaisit, niin se olisi varmaan joku 350. Varmaan. Riippuu vähän matsista. Plus miinus. Meillä on pitkään ollut keskusteluissa, että jos Toronton playoff-aikaan, niin sinne lentäisi. Jos saisi jonkun yhteistyön myytyä silleen, että ei niinku omalla rahalla joutuisi menemään, vaan se olisi jonkun yhteistyö. Tekee joku vlogin, seuraa Torontoa niinku pari jotain ekan rundin matsia pääsisi katsoa. Se olisi kyllä ihan sairasta. Ehkä joskus. Mikäs... Ai mikä joulukalenteri mulla? No ei ainakaan toi, mitä sä mainitsit. Mulla ei oo mitään. Hei mitä? Onks tää chatti ollut koko aika kiinni? What? Kauan toi chatti ollut pois päältä? Oh no. Nice. Oliks mulla toi chatti koko ajan pois päältä vai laitoinko mä sen äsken vahingossa? Toivottavasti te ootte nyt nähnyt ton ruudulla chatin. Kukaan ei ainakaan sanonut mitään. Mulla ei oo joulukalenteri. Mä oon nyt ollut tylsä kyllä. No joulukalenteri for me. Eikä kuuliks, että HIFK julkaisee jonkun sopimusuutisen huomenna HIFK S-ottelussa, joka todennäköisesti on uuden UIT-uutinen. En nähnyt. Mut HIFK tarvii pelaajia. Ja yhdellä kädellä on. Saipa dominoi. Alright, seuraava matsi. Mitä jengi haluu? Siellä on tullut vaikka mitä. Mennään nyt edelleen siihen häviöön asti, kun liigajengit dominoi rankkareissa. Antaa mennä vaan. OPK, Jukurit, Sport, Ilves, Kalpa. Nyt tulee kyllä niin paljon erilaisia. Okei. No Jukurit mä näin ehkä pari kertaa. HPK. No otetaan se Jukurit nyt. Tepsiäkin tulee. Tepsi, HPK. Kiva nähdä, chatti on aktiivinen. Kabo. Siis kauan mulla oli toi chatti silleen, että sinne ei tullut mitään. Oliks mulla toi koko live-tyyli? No toi on vähän sääli. No. Ei mitään. Ei mitään. Ainakin mä oon vastaillut tästä teidän kommentteihin. Mulla lähti jossain puolesvälis liveen näköjään toi chatti tosta. No. Ei voi mitään. Ei voi vaikuttaa siihen. Maria. Tuliko kaveri pelaa Japanin maajoukkueella? Nice. Ei yritä rystylle kääntää. Ois voinut melkein suoraan vetää jalkojen välistä vaan. Uskotko, että NRiin tullaan myös lisäämään B-liiga? En usko, koska sitä Ruotsin Hockey Allsvenskaniikaan ei oo. Vai onko? Ei mun mielestä oo. Mitchahuru veti tosta noin. Krista Ruut. Nyt pitäisi tää ratkaisu. Olisiko rannettavaa? Ohoi! Eikö se on Alexander Ruut? Ei ollut Christian Ruut, se oli vähän vanhempi pelaaja.
Tää on paras live, missä on ikinä ollut. Kamo. Joku 50 min oli pois. Ei vitsi sääli. Mä en tiedä sanoks chatista. Se on vaan ärsyttävää jälkikäteen kun kattoo, kun sit sitä chattia ei näe enää, mutta... Ei voi mitään. On, ei menty sinne. Mitä? On se Ruotsin kakkonen enää. Okei, no niin. Oulun Mafia seuraavaksi. Oulun Mafialla mentiin jo. Ai Daniel Mäkiaho jatkosopimus. No se olis. Sehän oli Sifkille hyvä. Ei nyt mitään isompaa mielipidettä. HPK TPS. Tepsi on tullut suht paljon. Otetaan Tepsi. TPS. Mun pitää laittaa se hidastila takas. Mä oon nähnyt, että tuolla nyt monet samat niinku jankkaa. Teidän ei tarvis spämmiä sitä chattia. Mä otin tähän liven ton hitaan tilan pois päältä. Pystyy vaan jokainen laittaa yhden kommentin per 10 sekuntia. Se on kyllä varmaan vähän parempi. Laita heti päälle. Muuten mulla menee ihan sekaisin, että siellä tulee jukureet 10 kertaa, mutta sit kun se on saman tyyppi sanoma, niin... Julle. Kuinka kauan liigajengeillä voi voittaa pelejä? Ai. Ei Mäkiniemi saa mitään kiinni. Tarjoan 1 euro per minuutti ja saat kuvata kontsaa siitä valmennuksesta. 1 euro per minuutti coachausta. Mutta tässä on ongelma se, että pelkkä jäävuoro maksaa niinku joku hunti. Et missä me mennään jäälle, mikä on agenda. Kyllä se pitää olla vähän enemmän kuin 60 tuntia. Maria. Ootko pelannut 3-3 onlinea? Kyllä, välillä. Oi, oli hieno. Hieno torjunta. UJ-koulutus. No joo, UJ-koulutus. Miehoiden jäävuoro. Laitatko sä mulle, Jussi, IGS-viestiä, niin voidaan keskustella täältä. Tässä livessä ei nyt ihan kauhean tarkkaan voi sopii mitään. Viekö Jyppi voiton vai jatkuuks liigajengien rankkuskava voittoputki? Ja Pikkarainen. Kuka pystyy estämään? Milloin loppuu win streak? Oh my goodness. Mähän pääsen pelaamaan joka liigajengellä. Mikä on seuraava? Seuraava joukkue. Nyt mä laitan sen hitaan tilan päälle, niin ei tuu noita spämmimisiä. Se on itse asiassa vahingossa pois päältä tästä livestä. Ei pitäisi olla. Hidastettu tila, näin. Sekunnit 10. Noniin. 1 viesti 10 sekuntia. Tää on loistava. Ilvestä on tullut aika paljon. Niin otetaan Ilves. Bongataan tänne vähän. Edelleen, mä voin tässä samalla vastata kysymyksiin, niin jos teillä on jotain kysymyksiä, niin antaa tulla vaan vielä. Mä kaivan täältä muuten jotain, kaivan muuten täältä tämmösiä edellisiä. Pelaatko Forttia? En pelaa. Haikea pahvi, alright. Mä oon Salamassa pelannut 3 peliä. Sunnuntaina näet seuraava. Alright. Ja Ilves vastaa No ei. Siis tää on tässä liigapelaajissa oikeesti. Jokainen liigapelaaja osas tehdä siis jalkaviilalla. Oh my god. Oh my god. Ja pahvi. Ja pöksyistä. Saakeli. Mitä veikkaat selviikö IFK-poffeihin? Ei riitä. Liikaa loukkei. Tulee liian myöhään pelaajia takaisin. Ei. En näe, että nousee enää. Mikä MP oot Superliigasta? Oot varmaan käynyt jo läpi, mutta voitko kertoa supertiivistetysti? Kelaa ihan liven alkuun. Ihan liven alkuun, niin siinä käytiin läpi. Hei, mutta nyt pitää ottaa kiinni, tai tää voittoputki katkee nyt. Hei Pavlatti, nyt on tärkeä. Maria, nyt on pakko tehdä maali. Loppuuko live? Oh my lord. Ja löykä. Mitä?
Antaaks vihu maa? No, nyt oli aika härski vastustaja. Noniin. No et sä Pavlatti päästä tuolta. No ja sinne meni win streak. No mut hei, aika monta rankkuskabaa voitettiin putkeen. -10 tosta. Mutta, alright, hei. Hyvä live tänään, paljon hyviä keskusteluja, hyviä aiheita. Hyvää gameplaytä kanssa, niin jatketaan Guona live ensi viikon tiistaina ja huomenna sitten livet jatkuu Euro Big Boys franchisella. Mitä varmasti suurin osa on odottanutkin. Mut hei, ei mitään. Kiitos kaikille kun katoitte tän ja hyvää loppuviikkoa kaikille. Muistakaa, että kanavoissa että tilan 25 000 tilaajaa on tosi lähellä. Ja silloin kun se saa täyteen, niin mä tuun livettä 25 tuntia putkeen NR26. Come on. Kiitti ja